No moi vaan. Mun nimi on Mikko Rintel ja päädyin nauhoittamaan tänään ensimmäistä videoblogiani muutamasta eri syystä. Ensinnäkin tässä viime viikkojen aikana mun LinkedIn-feedi on alkanut täyttymään omien kontaktien videoblokkauksista eli blokkauksista. Ja muutamien herrojen, kuten Perttu Ahvenainen, Janne Jylling ja Antti Brunni innoittamana päätin sitten itsekin lähteä tähän blokkauksen maailmaan. Ja aikaisemmin tänään Twitterissä kyseisille herroille asiasta twiittasinkin ja täten varmistin sen, että joudun tämän myös tekemään. Sen enempää en ole vielä miettinyt, että mitä aiheita tulen videoblokkaamisella teille välittämään, koska päätin sen nyt vaan aloittaa. Mutta varmasti tulee itselle lähellä olevia asioita, kuten markkinointiteknologian hyödyntämistä eri organisaatioissa ja myöskin sosiaalisen median tehokäyttöön liittyviä asioita varmasti käsittelemään. Eli itse asiassa starttasin tuossa heinäkuussa uuden kirjaprojektin, joka on myynnin ja markkinoinnin ammattilaisille suunnattu Twitter-opas. Voitte tsekata sen osoitteesta twitteropas.com. Muutama blogi siellä on julki ja varmaankin tulee myös tämän uuden harrastukseni myötä videoblogeja sinne myös lisäämään. Voisin muutamalla sanalla ottaa kiinni tuosta Jyllingin Jannen eilisestä videoblogista. Hän kysyi siinä, että kannattaako, tai kyseenalaisti sitä, että yritykset ja eri organisaatiot lähtee erilaisten kumppaneiden kanssa ulkoistamaan sosiaalisen median läsnäoloaan. Hän kannusti olemaan siinä hyvin varovainen. Ja omasta kokemuksestani voin sanoa, että olen erittäin pitkälti Annen kanssa samaa mieltä, että sosiaalisen median läsnäoloa ei kannata antaa ainakaan täysin ulkoistuskumppanin käsiin. Olen itse auttanut digityksellä toimiessani monia myyjiä ja markkinoijia sosiaalisen median tehokäytössä. Ja kyllä meillä on aina ollut se ajatus, vaikka palveluina tuotetaankin ja autetaan asiakkaita tarvittaessa puolesta hoitamaan sitä sosiaalisen median läsnäoloa, mutta aina meillä on ollut ajatuksena siinä, että myös samalla koulutetaan sitä asiakasorganisaation omaa henkilöstöä, jotta ne vois itsekin myös paremmin sitten hyödyntää näitä palveluita. Ehkä suurin haaste siinä onkin se, että palvelutuottajan, esimerkiksi erinäisten mainostoimistojen, sosiaalisen median toimistojen näkökulmasta on helppo hoitaa se sosiaalisen median läsnäolo asiakkaan puolesta tai sitten pelkästään kouluttaa sitä asiakasta. Silloin kun hoidetaan puolesta, niin siinä voidaan törmätä helposti tähän Jannen aikaisemmin kuvailemaan ongelmaan, mutta sitten kun pelkästään koulutetaan, niin se henkilöiden oppimiskäyrä on siinä mielessä loiva, että siellä sosiaalisessa mediassa ei välttämättä kuitenkaan silti 1-2 koulutuksen jälkeen rohjeta itse heittäytyä siihen hommaan. Mitkä sun kokemukset tästä on? Kysyisinkin nyt jatkoksi. Hyvää viikonloppua. Moi moi!